tällä 13. elokuuta 2025. Tämmönen, missä itteeni kuntoutin tyräoperaation jälkeen 20 keväällä, niin noita portaita tuli tossa kiivettyä hiki ottassa, niin nyt 5 vuotta myöhemmin täällä ei ole mitään saumaa. Tähän on vedetty muutaman 100 000 teräsportit kiertäen. Tähän on teräsportit pantu kiertäen. Minä tuossa otan talteen tämmöistä luontoraporttia, että en ota nyt kaupparatsujen puheita vastaan. Eli katsellaan. Aika usvainen toi oli. Siinä oli myrskyn lyömiä puita nurin ja poikki. Sen verran oli moottorisahalla katkattu, mutta niin kuin täällä ilkivalta on avainsana, että jos ei muuta keksitä, niin kunhan nyt vaan rikotaan, että onko jotain apino-tarhan asukkeja, että tässä olisi ollut ihan hieno tämmöinen ulkoilupaikka kiivetä näitä portaita silloin, kun ei tässä hyppääjiä ole. No, se on nyt sitten aidattu ja rahaa on palannut, niin kuin näette, niin oikein on viimeisen päälle munalukot ja kaikki. Mutta jatketaan. Luontotarkkailija eduskuntavaaliehdokas Tampere-Pirkanmaa tarkkailee ympäristöä ja jatkaa matkaa Musti taustalla. Se on moro.